Johdan mua, että kotiin aina löytäisi. Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Armo teille ja rauha Jumalalta meidän Isältämme ja Herraltamme Jeesukselta Kristukselta. Olette kaikki tervetulleita näihin pyhäpäivän seuroihin tänne Toimikselle tammikuun viimeisenä päivänä. Ja tahdomme tervehtiä teitä, jotka seuraatte tätä meidän seuratilaisuuttamme siellä kotona nettien välityksellä. Olkaa siunattuja siellä omassa kodissanne. Hiljennytä alkuun rukouksi. Kaikkivaltias Jumala, me kiitetään sinua siitä, että saadaan olla tässä täällä koossa sinun pyhän poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja pyydetään sitä, että sinä taivaallinen Isä siunaisit tämän meidän yhteisen kokoontumisemme ja tämän sanan, mitä täällä nyt tulee jaetuksi. Ja nämä laulut, mitä tässä tulee. Että se sanoma saisi tavoittaa jokaisen kuulijan ja että jokainen saisi siitä jotakin elämälleen rakennuspuita ja myöskin ohjeita ja neuvoja elämän tielle. Ja joka saisi myös olla kutsuna niille, jotka vielä vaeltavat erossa Kristuksesta Jeesuksesta, että he löytäisivät
tien hänen luokseen ja saisivat kokea armahduksen ja pelastuksen Jeesuksessa Kristuksessa. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja tänä päivänä meitä täällä on palvelemassa sitten sanan jakamisvuorossa Esa Heinonen. Ja muuten täällä on toimiksen tämmöinen vakio avustajajoukko. Minun nimeni on Eero Haverinen. Ja luen tässä toisesta korintolaiskirjeestä, tästä ensimmäisestä luvusta muutamia jakeita. Kiitetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, laupeuden Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala, joka lohduttaa meitä kaikessa ahdistuksessamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala on meitä itseämme lohduttanut, voisimme lohduttaa niitä, jotka kaikkinaisessa ahdistuksessa ovat. Sillä samoin kuin Kristuksen kärsimykset runsaina tulevat meidän osaksemme, samoin tulee meidän osaksemme myöskin lohdutus runsaana Kristuksen kautta. Mutta jos olemme ahdistuksessa, niin tapahtuu se teille lohdutukseksi ja pelastukseksi. Jos taas saamme lohdutusta, niin tapahtuu sekin teille lohdutukseksi ja se vaikuttaa, että te kestätte samat kärsimykset, joita mekin kärsimme ja toivomme teistä on vahva. Nyt kun eletään tätä aikaa, että on tämä koronavirus tällä tavalla nyt voimissaan ja sitten sen myötä on sitten myöskin yhteiskunta asettanut erilaisia rajoitteita väestölle niin, että on sitten kokoontumisia rajoitettu, liikkumisia ja sitten ja eritoten se, että niin kuin ei päästä entiseen malliin kokoontumaan yhteen tänne myöskin Jumalan sanan ääreen. Ja miten se sitten niin kuin vaikuttaa ihmisiä. Hyvin paljon ihmiset joutuu olemaan yksin kotonaan ja kuuntelemaan sen, mitä nyt ne viestimien välityksellä sitten pääsevät tämmöisiä nauhoitettuja opetuksia ja muita kuuntelemaan. Mutta se ihmisten kohtaaminen on nyt ollut niin kuin vähäisempää ja niin kuin hyvin rajoitettua. Ja ainakin noin itsestäänkin sen tiedän, että tässä talvikautena on ollut hyvin niin kuin jotenkin niin kuin masentunut ja semmoinen näköalattomuus tässä hengellisellä rintamalla, että ei oikein ole niin kuin sillä semmoista niin kuin rohkeutta eikä intoa ei ole ollut että olisi jaksanut oikein niin kuin innolla etes rukoilla, että se on ollut semmoista hyvin niin kuin alaa vireistä, mutta se, että mitenkä se voi tämmöisenkin tilanteeseen sitten tulla apu ihan näin niin kuin niin, että niin esimerkiksi tämmöisen niin kuin vierailevan henkilön kautta, että ainakin me saatiin kokea tässä ihan nyt viime viikolla ihan tämmöinen niin kuin taivas hetki, kun meillä vieraili kodissamme ystävämme ja sisaremme. Ja tässä on tässä korintolaiskirjeessä hyvin kerrottu tässä 7. luvun 6. jakeessa, mutta Jumala, joka masentuneita lohduttaa, lohdutti meitä Tiituksen tulolla, eikä ainoastaan hänen tulollansa, vaan
myöskin sillä lohdutuksella, jonka hän oli teistä saanut, sillä hän on kertonut meille teidän ikävöimisestänne, valittelustanne ja innostanne minun hyväkseni, niin että minä iloitsin vielä enemmän. Että kyllä voin sanoa, että tämmöinen niin kuin uskovien ihmisten keskinäinen tapaaminen saattaa olla hyvin ratkaiseva ihan monelle ihmiselle, jotka siellä kotioloissa niiden omien asioittensa ja murheittensa ja vaivojensa parissa niin kuin aikaa viettävät, että ihan jotenkin itsekin ymmärsin sen, että se ei ole ihan niin kuin turhaa puhetta se, että kehotetaan käymään tapaamassa ihmisiä ja sairaata ja erinäisissä vaikeuksissa olevia, että siinä se on, siinä me ollaan ihan taivaallisia lähettejä, vaikkei niin kuin itse niin kuin tiedettäisi eikä tiedostaisikaan sitä, että ihan niin kuin rohkaisen muitakin tähän, että ihan niin kuin aktiivisemmin käytäisiin tapaamassa ja otettaisiin yhteyttä näihin yksin eläviin ihmisiin. Ja me ei tosiaankaan sitä tiedetä, että minkälainen apu tästä sitten jollekin ihmiselle sille mahdollisesti on. Että me kuitenkin sillä tavalla voidaan palvella Jumalaa näissä tapaamalla näitä ihmisiä ja ottamalla yhteyttä näihin, että ihan näin niin kuin rohkaisuksi haluan tämän asian tuoda esille. Kantaisi tuskan ja vaikeuden.
Niin, rauhaa kaikille sinne kameran taakse ja täällä olijoille. Ja mun nimi on Päivi Muroma ja mun sydämellä on nyt rukoilla. Et rukoillaan yhdessä näitä asioita. Meillä on varmaan paljon kaikilla sydämellä erilaisia asioita, mitä me voitaisiin Herralle tuoda. Nyt mä toivon, että yhdessä rukoilisitte näitä asioita mun kanssani. Mä luen tähän alkuun psalmista 34. Tässä on ylistystä ja lupauksia ensin ja omistetaan ne myöskin itsellemme. Minä kiitän Herraa joka aika. Hänen ylistyksensä on alati minun suussani. Herra on minun sieluni kerskaus, nöyrät sen kuulevat ja iloitsevat. Ylistäkää minun kanssani Herraa, kiittäkäämme yhdessä hänen nimeänsä. Minä etsin Herraa ja hän vastasi minulle, hän vapahti minut kaikista peljätyksistäni. Jotka häneen katsovat, ne säteilevät iloa. Heidän kasvonsa ei häpeästä punastu. Tässä on kurja, joka huusi ja Herra kuuli ja pelasti hänet kaikista hänen ahdistuksistansa. Herran enkeli asettuu niiden ympärille, jotka häntä pelkäävät ja pelastaa heidät. Maistakaa ja katsokaa, kuinka Herra on hyvä. Autua se mies ja nainen, joka häneen turvaa. Peljätkää Herraa te hänen pyhänsä, sillä häntä pelkääväisiltä ei mitään puutu. Nuoret leijonat kärsivät puutetta ja näkevät nälkää, mutta Herraa etsiväisiltä ei puutu mitään hyvää. Tulkaa lapset, kuulkaa minua. Herran pelkoon minä teidät opetan. Kuka oletkin, joka elät tahdot ja rakastat elämän päiviä nauttiaksesi onnea? Varjele kielesi pahasta ja huulesi vilppiä puhumasta. Vältä pahaa ja tee hyvää. Etsi rauhaa ja pyri siihen. Herran silmät tarkkaavat vanhuskaita ja hänen korvansa heidän huutoansa. Herran kasvatuvat pahantekijöitä vastaan hävittääksensä maasta heidän muistonsa. Vanhuskaat huutavat ja Herra kuulee. Ja vapahtaa heidät kaikista heidän ahdistuksistansa. Lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Monta on vanhuskalla kärsimystä, mutta Herra vapahtaa hänet niistä kaikista. Hän varjelee kaikki hänen luunsa, ettei yksikään niistä murru. Amen. Ja käydään sitten Herran eteen rukoukseen. Kiitos ja ylistys, Isä, pyhä kaikkivaltias Jumala, että me saadaan Jeesuksen meidän vapahtajamme nimessä tulla sinun eteesi. Ensin me haluamme kiittää ja ylistää kaikesta hyvästä, mitä olet antanut. Kiitos, että saamme todella tulla rohkeasti, Isä, kaikkivaltias, Jeesuksen voimallisessa nimessä eteesi. Kiitos, kun olet tuonut meidät tähän hetkeen. Kiitämme pelastuksesta, kiitämme elämästä, terveydestä, kaikesta avustasi joka päivä. Kiitos kodista, perheestä, ruuasta, vaatteista, harrastuksista. Kiitos työstä ja toimeentulosta. Kiitos tästä talvesta, kauniista luonnosta, hiihtokeleistä, laskettelukeleistä. Kiitos tästä kauniista maasta, puhtaasta luonnosta, vedestä ja ilmasta. Kiitos ystävistä. Kiitos, että maassamme vallitsee rauha. Herra, tuomme eteesi maamme päättäjät, presidentin, eduskunnan ja hallituksen. Isä, kaikki valtias, johda sinä heitä. Anna viisautta heille, varjele vahingoilta ja vaaroilta. Kiitos terveydenhuollosta, lääkäreistä, sairaanhoitajista. Auta Isä heitä jaksamaan. Anna heille viisautta ja rakkautta potilaita kohtaan ja toisiaan kohtaan. Siunaa Isä kouluja. Anna voimia ja rakkautta ja sinun tuntemistasi opettajille. Varjele kaikki lapset ja koululaiset ja nuoret koulukiusaamiselta ja muulta kiusaamiselta, myös kaikki aikuiset. Siunaa päiväkoteja. Anna sinulta tulevaa rakkautta
sinne lapsia kohtaan ja työntekijöiden kesken. Herra, auta kaikkia, jotka sairastaa. Herra Jeesus Kristus, kosketa haavoitetuilla käsilläsi kaikkia sairaita. Herra, sinun olemuksestasi ja sanastasi vuotaa parantavaa balsamia. Sinun haavojesi kautta me saamme parantua. Isä, Jeesuksen nimessä rukoilemme kaikkien niiden puolesta, jotka pelkäävät. Sinä, Jeesus, sanot jokaiselle, joka pelkää. Älä pelkää, usko ainoastaan. Anna pelastuksen armo ja synnin tunto tähän maahan. Anna meidän uskovien herätä rukoilemaan ja etsimään sinun kasvojasi ja tahtoasi. Armahda ja auta meitä rakastamaan tätä Suomen maata. Anna meille herätyksen ajat. Herätä meidät rukoilemaan tämän maan puolesta. Pelasta rakkaamme ja ystävämme, sukulaisemme ja naapurimme. Anna heille elävä usko. Anna heille pelastava usko. Anna etsikko aika. Kiitos, että kutsut ja vedät heidät pelastukseen. Herra, siunaa jokaista kuuntelijaa. Auta heitä heidän ongelmissaan. Auta raha-asioissa, työasioissa. Yhdistä perheet. Anna rakkautta perheenjäsenten välille ja siunaa avioliittoja. Johdata kaikissa asioissa. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä pyhästä sanastasi, jonka me löydämme Raamatusta. Anna meille sanan nälkää. Anna meille pyhä henkesi avaamaan sitä. Varjele ja suojele meidät kaikilta vihollisen eksytyksiltä, vääriltä profeetoilta, jotka korottavat itseään eivätkä julista puhtaasti sinun sanasi. Kiitos, että saamme jäädä sinun veresi suojamuurin sisään. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Oh.
No niin, Jumalan armoa ja rauhaa tahdon sinulle, hyvä kuulijani, toivottaa sekä täällä paikan päällä, että myöskin niille, jotka sitten tulevat seuraamaan tätä netin välityksellä. Raamattuun on kirjoitettu sillä tavalla, että mihin taloon te tulette, toivottakaa heille rauhaa ja tiedättekö, tapahtuu jotakin. Teidän rauhanne on lepäävä siinä talossa. Ja Raamattu sanoo, että jos ei oteta vastaan, niin se rauha palaa teille. Eli tapahtuu jotakin. Ja kun me toivotamme Jumalan rauhaa, niin se tarkoittaa sitä, että Jumala haluaa tehdä rauhan kapinaan nousseen ihmiskunnan kanssa. Mutta me olemme riippuvaisia aina siitä, kun me astumme tälle paikalle, että me lähdemme katsomaan Jumalan sanaa. Silloin kun Mooses kohtasi Herramme siellä erämaassa, niin hän sanoi, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä. Minusta on erittäin siunattua ja hyödyllistä se, että me ymmärrämme olevamme tekevinsissä elävän ja pyhän Jumalan kanssa. Emme ole tässä ikään kuin omalla asiallamme. Siksi me olemme myöskin riippuvaisia siitä, että hän siunaa tämän hetken ja hiljennymme sen tähden vielä yhteiseen rukoukseen. Kiitos Jeesus, että sinä olet ihmeellisen meidän sydäntämme valaisevan sanasi meille antanut. Ja Herra, me tiedämme sen, että ellet sinä sitä avaa, niin se jää lukituksi. Me pyydämmekin, Isä, sitä, että ole väkevällä, elävällä tavalla läsnä sanassasi, henkesi kautta. Jeesuksen nimessä, aamen. Tuossa Eero jo alkusanoissa toi esille sen, että meidän Herramme on myöskin sellainen Jumala, joka murheellisia lohduttaa. Hän on lohdutuksen Jumala, ja uskon, että siinä oli sellainen Pyhän Hengen johdatus siihen tekstiin, jonka koin, että myöskin itse koin saavani tätä hetkeä varten. Sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Toivoton ihminen on todella huonossa, heikossa asemassa. Me tarvitsemme niin kipeästi sitä, että meillä kaikissa elämäntilanteissa on toivo. Ja niinpä tämän tekstin alkuun tai tämän puheenvuoroni alkuun otan tuolta Johanneksen evankeliumin 14. luku sen ensimmäisestä jakeesta alkaen. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Uskokaa Jumalaan. Ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja mihin minä menen, tien sinne te tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet, kuinka sitten tietäisimme tien. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Me tiedetään, että meidän ihmislasten elämään kuuluu monenlaista murhetta. Elämä yleensä alkaa itkulla. Ja monet asian kokeneet äiditkin sanovat, että se on suloisin asia, kun kuulee lapsensa itkevän. Ja myöskin on niin, että yleensä myöskin siihen, kun me siirrymme, tämä ajallinen elämä päättyy ja siirrymme tuonne iankaikkisuuteen, näihin kipuihin liittyy myöskin paljon itkua ja kyyneleitä. Haikeutta, eron ikävää ja monenlaista kipua. Pettymyksiä elämässä on. Monta kertaa kuulee, kun esimerkiksi jossain marketissa asioi, niin kun siellä on joku äiti
lapsensa kanssa asioimassa, niin saattaa nousta kauhea mekastus. Tulee pettymys, kun ei saa mitä haluaa. Ja monta kertaa näkee, että äidin poskille nousee vähän punaa ja tuntee, että kun ei oikein ole tilanne hallinnassa. Murheita voi olla pienenä jo siitä, että en kelpaa joukkoon. Kukaan ei leiki minun kanssani. Sitten voi olla murhetta siitä, että minun kotini on riitainen, jännitteinen ja siihen voi liittyä vaikkapa runsasta alkoholin käyttöä ja niin edelleen. Se kodin ilmapiiri. Monet lapset voivat joutua käymään läpi suuria pettymyksen ja murheen prosesseja. Osa pettymyksistä ja osa murheista on sellaisia, joihin me pystymme ikään kuin inhimillisestikin vastaamaan haasteisiin. Jos lapsi vaikka kompastuu ja tulee vähän muksuja ja kuhmuja, tuntuu hyvältä, kun isä tai äiti puhaltaa kipeään paikkaan. Jeesuksen tämä alussa lukemani sana, se on myöskin Jumalan puhallus meidän kipeisiin kohtiin. Mutta se ulottuu huomattavasti pidemmälle kuin vain siihen, että me ajalliset murheet saadaan, niihin saadaan lohdutus. Tässä koko ihmiskunnan, tai tässä me mennään koko ihmiskunnan tärkeämpään ja ratkaisutaisteluihin. Jeesus valmistaa opetuslapsiansa tässä siihen tilanteeseen, jolloin ratkaistaan kaikkien miljardien ihmisten iänkaikkisuusosa. Ja siihen prosessiin kuuluu, niin kuin muihinkin synnytyskipuihin, suuret kivut ja tuskat. Tässä Jeesus valmistaa omiansa, että älköön sydämenne olko murheellinen. Me tiedetään myöhemmin, mistä luettiin tuolta korintolaiskirjeestäkin, että kyllä meillä murheita riittää. Mutta nyt on kysymys siitä sydämen murheesta, sitä kaikista syvimmän tason murheesta. Raamattuun on kirjoitettu nimittäin, että vaikka minun sydämeni, tai vaikka minun sieluni ja ruumiini nääntyy, niin Herra on minun sydämeni kallio. Siellä sydämen kalliossa, siellä on kuitenkin rauha silloinkin, kun sielun elämän tasolla me ahdistumme, kärsimme ja murehdimme. Tämä viekin meidät siihen kysymykseen, että oletko ajatellut, mitkä asiat sinua murehduttavat? Onko sinun elämässäsi, hyvä kuulija, tullut se hetki, jolloin sinä murehdit samoja asioita, mitä Jeesuksen opetuslapset? Nimittäin opetuslapset olivat eläneet noin 3 aivan erikoista elämänsä vuotta. Eivät olisi koskaan uskoneet, jos heille olisi kerrottu heidän aikaisemmassa elämässään, millaiseen erikoiseen asemaan heidät tullaan kutsumaan. He olivat tuiki tavallisia kalastajia, yleensä suurin osa oli kai kalastajia, tavallisia työmiehiä, ei mitään teologeja eikä yliopistoihmisiä. Jeesus kutsui heidät ihan sieltä arjen keskeltä seuraansa. He eivät pitkään aikaan käsittäneet, kuinka erikoisen miehen seuraan he lähtivät. Hyvin työläästi ihminen hengellisesti alkaa ymmärtämään sen, niin kuin nämä opetuslapset aikaa myöten, että hyvänen aika. Me kuljemme Jumalan pojan seurassa. Tuo ihmeellinen mies, josta kirjoitukset sittemmin todistavat, että hän oli mies, jonka kautta kaikki näkyväiset ja näkymättömät on luotu. Ajatelkaa, tämä mies kulki heidän rinnallansa. Kaikki on luotu hänen kauttansa ja häneen. Ja hänestä annettiin todistus, että ei ole koskaan ihminen puhunut niin kuin se mies puhui. Edelleen Raamattu sanoo, että
ei kukaan, hän on tehnyt ihmeitä ja tunnustekoja, joita kukaan muu ei ole tehnyt. Hän on ainutlaatuinen. Tuossa runsaassa kolmessa vuodessa oli elämänmaku. Ja minä ajattelen niin, että tänäkin päivänä niin seurakunnan suurin kipu on se, että me saadaan kulkea tämän Jumalan pojan seurassa ja saataisiin myöskin kulkea ja elää elämä, jossa olisi elämänmaku. He olivat saaneet kuulla ihmeellistä opetusta, nähdä ihmeellisiä asioita, jopa kuolleista herättämisiä. Jeesuksen ja heidän ympärillään oli tuon runsaan 3 vuoden ajan ollut kuhinaa. Välillä oltiin keskellä suurta ihastusta ja välillä paettiin murhanhimoisia ihmisiä. Niin, mitä minä todella murehdin? Murehdinko minä sitä, että olen menettämässä näköyhteyden Jeesukseen? Jeesuksen puheesta oli käynyt selville se, että hän oli lähdössä pois heidän seurastaan. Olihan hän useita kertoja tuonut esille jo opetuslapsille sitä, että tulee sellainen hetki, jolloin hänet Jerusalemissa tullaan ristiin naulitsemaan ja surmaamaan. Mutta kuitenkin ne puheet oli jotenkin opetuslapsilta piilossa salassa niiden syvin merkitys. Tuossa Johanneksen evankeliumi 13. luku 33 jakeessa sanotaan, kun hän tätä viimeistä jäähyväisopetuspuhettaan piti opetuslapsille, niin näin, lapsukaiset. Tämä on minusta ihana sanonta, kun siellä oli aikuisia miehiä, kalastajia, känsäkouraisia työmiehiä, niin heitä tämä 30-vuotias mies sanoi, että lapsukaiset. Hän tiesi, koska hän oli luonut nämä miehet. Hän oli luonut nämä. Hän oli antanut elämän hengen heille. Vielä vähän aikaa minä olen teidän kanssanne. Te tulette minua etsimään, ja niin kuin sanoin juutalaisille, mihin minä menen, sinne te ette voi tulla, niin minä sanon nyt myös teille. Uuden käskyn minä annan teille, että rakastatte toisiaan. Niin kuin minä olen teitä rakastanut, että tekin niin rakastatte toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Ajattelen niin, että Jeesus siinä jäähyväispuheessaan halusi tämän lunastuksen, pelastuksen, koko elämän ydinasian tuoda niin kuin pähkinänkuoressa, rakastakaa toisianne. Se elämän ydin on loppujen lopuksi hyvin yksinkertainen asia. Raamattu sanoo, että kaikki laki on täytetty yhdessä käskysanassa. Rakastakaa Herraa ja rakastakaa toisianne. Minkä tähden? Sen tähden, koska rakkaus ei tee toisille mitään pahaa. Sen tähden meidän ei tarvitse tehdä kovin monimutkaiseksi tätä elämää, vaan olla avoimia sille, että Jumalan henki synnyttää minun sydämessäni rakkauden isään ja rakkauden toinen toisiin. Ja tämä on ainakin omalla kohdalla, se on suuri heikko kohta. On paljon helpompi tehdä monimutkaisia ja hienoja, jopa teologisia ajatuksia näin. Ja ikään kuin saada silläkin arvostusta, että se tietää paljon. Mutta se, että Raamattu sanoi, että vaikka annat ruumiisi poltettavaksi, jakelet kaiken omaisuutesi, mutta sinulla ei ole rakkautta, et saa mitään. Koska Jumala on rakkaus. Jeesus tiesi, että se, mitä kohti hän oli menossa, tuli aiheuttamaan opetuslapsille paljon murhetta, paljon hämmennystä, koska heidän ymmärrys ei ollut vielä avautunut siihen, kuinka suuresta asiasta oli kysymys. Ensimmäinen on, että meidän Herramme loi ihmislajin ja toinen, että hän lunasti sen. Ja nyt oli tultu siihen, mitä ennen ihmisen luomista oli jo suunniteltu ja päätetty, että Jumalan poika tulee uhraamaan itsensä ja elämänsä, että luotu ihminen saisi iankaikkisen elämän. Ja nyt oltiin kulkemassa kohti tuota täyttymystä.
Voi miten halveksittu tänäkin päivänä on se, mitä tapahtui 2000 sitten Jerusalemissa. Kuinka me ihmiset olemme valitettavasti tulleet omavoimaisiksi ja ajattelenpa niinkin, olematta mikään ihmiskunnan tuomari, että tämä koettelemus, jossa maailma tällä hetkellä on, se on Jumalan kutsua. Se on kutsuhuutua. Nimittäin Jumalalla on isän sydän ja hän on täynnä armoa ja täynnä totuutta. Jopa Israelin kansasta, jota tuo taivaallinen isä on joutunut niin kovalla kädellä kurittamaan, sanoi, että niin usein kuin minä puhun Efraimia vastaan, minun sydämeni väräjää minun rinnassani. Siis Jumala kärsii, niin kuin rakastava isä kärsii, kun hän joutuu kurittamaan lasta. Ei kukaan, joka rakastaa omaa lastaan, niin ota piiskaa käteensä ja nauti siitä, että minä saan lyödä omaa lastani. Ei Jumalakaan iloitse ja nauti siitä, että hän joutuu luomaansa ihmiskuntaa kurittamaan. Mutta sen ajan ihmisillä, niin kuin tänäkin päivänä, helposti tullaan siihen johtopäätökseen, että Jeesus on pääasiassa tätä aikaa varten. Mutta Raamattu sanoo, että jos me uskomme Kristukseen vain tätä elämää varten, me olemme kaikkia muita ihmisiä surkuteltavampia. Meidän täytyy ja me saadaan nostaa katseemme siihen, kun täällä Jeesus sanoi, että minä menen ylös, mitä varten? Valmistamaan teille sijaa. Tämä on niin suurta puhetta, että jos minä menen uskomattomien ihmisten luo ja kerron, että minä en ensinnäkään kuole koskaan. Ja sitten toiseksi, minulla on toisessa ulottuvuudessa, jota taivaaksi kutsutaan, asunto. Siinä ei ole yhtiövastiketta eikä muuta. Kaikki on maksettu. Minä elän ikuisesti minun Herrani luona ja minä tiedän koko ikuisuuden ajan, että se on sen ansiota, että minun Herrani uhrasi itsensä minun edestä. Ja minä saan olla tässä rakkauden ilmapiirissä, jossa toinen uhraa minun edestäni oman henkensä. Jeesus sanoi aikoinaan, että sellainen paimen, jonka omia lampaat eivät ole, kun vihollinen tulee, niin se pakenee. Ei se ole kiinnostunut. Mutta hän ei ole sellainen, vaan hän sanoi, että minä olen se hyvä paimen, joka antaa oman henkensä lampaiden edestä. Ja ajatelkaa, me saadaan ikuisuudessa olla katselemassa häntä, joka on antanut oman henkensä minun edestäni. Kuinka usein me tehdään semmoisia kummallisia pintapuolisia ajatuskuvioita, että ne oli ne juutalaiset ja roomalaiset, kun surmasivat. Juutalaisten pappistehtävä toteutui siinä, että he uhrasivat suurimman mahdollisen uhrin, oman messiaansa ja kuninkaansa, sen tähden, että isä oli pannut käden heidän sydämen päälle. Että me voidaan Hämeenlinnassa tänään julistaa, kuule ystävä, sinä saat syntisi anteeksi Jeesuksen nimen ja veren kautta. Muista tämä, ystävä, joka kuuntelet, Jumala janaan syntäjä anteeksi sen tähden, että hän on mukava mies. Hän antaa anteeksi sen tähden, että hän maksoi koko hinnan sinun puolestasi. Mutta niin kuin sanoin, niin varsin työläästi me ymmärrämme tätä hengellistä, suurta, valtavaa todellisuutta. Otanpa tässä esimerkiksi vaikka sen, että josta on Luukkaan 24.13 lähtien tämmöinen Raamatun kohta. Ja katso. Kaksi heistä kulki sinä päivänä Emmaus-nimiseen kylään, joka oli 60 vakomitan päässä Jerusalemista. Ja he puhelivat keskenänsä kaikesta tästä, mitä oli tapahtunut. Ja heidän keskustellessaan ja tutkistellessaan tapahtui, että Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kanssansa. Mutta heidän silmänsä olivat pimitetyt niin, etteivät he tunteneet häntä. Ja hän sanoi heille, mistä te siinä kävellessänne puhutte keskenänne, niin he seisahtuivat murheellisina muodoltansa. Toinen heistä nimeltä Kleopas vastasi ja sanoi hänelle, oletko sinä ainoa muukalainen Jerusalemissa, joka et tiedä, mitä siellä näinä päivinä on tapahtunut?
Hän sanoi heille, mitä? Niin he sanoivat hänelle. Sitä, mikä tapahtui Jeesukselle nasaretilaiselle, joka oli profeetta, voimallinen teoissa ja sanassa Jumalan ja kaiken kansan edessä, ja kuinka meidän ylipappimme ja hallitusmiehemme antoivat hänet tuomittavaksi kuolemaan ja ristiin naulitsivat hänet. Mutta me toivoimme hänen olevan sen, joka oli lunastava Israelin, ja onhan kaiken tämän lisäksi nyt jo kolmas päivä siitä, kuin nämä tapahtuivat. Ilmeisesti oli niin, että nämäkin murheelliset vaeltajat ajattelivat, että Messias tulee ja tekee sellaisen maallisen ajallisen suurvallan. Elikkä niin kuin aikaisemmin totesin, niin meidän ymmärrys varsin hitaasti avautuu hengelliselle todellisuudelle. Eli siis palaamme siihen, mistä lähdimme liikkeelle, eli Jeesuksen lausumiin lohdutuksen sanoihin. Siis uskon ei tarvitse kuolla siihen, että Jeesus kuolee ristillä. Hän kehoittaa seuraajia nostamaan katseensa siihen, mitä hedelmää hänen kuolemansa ja ylösnousemuksensa pitää sisällään. Koska siis lapsilla on veri ja liha, tuli hänkin niistä yhtäläisellä tavalla osalliseksi, että hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan, se on perkeleen. Ja vapauttaisi kaikki ne, jotka kuoleman pelosta kautta koko elämänsä olivat olleet orjuuden alaisia. Sillä ei hän ota huomaansa enkeleitä, vaan Abrahamin siemenen hän ottaa huomaansa. Sen tähden piti hänen kaikessa tuleman veljiensä kaltaiseksi, että hänestä tulisi laupias ja uskollinen ylimmäinen pappi tehtävissään Jumalan edessä sovittaakseen kansan synnit. Ja sitten otetaan toinen Kolossalais 2.13. Ja teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja lihanne ympäri leikkaamattomuuteen, teidät hän teki eläviksi yhdessä hänen kanssaan, antaen meille anteeksi kaikki rikokset. Ja hän pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meitä vastaan ja oli meidän vastustajamme. Sen hän otti meidän tieltämme pois ja naulitsi ristiin. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaisiksi. Hän sai heistä hänen kauttaan voiton riemu. Se oli voiton riemu. Hän otti pois sen kirjoituksen säädöksineen. Minä olen oman leipätyöni ohessa, niin olin usein aikanaan oikeudessa. Ja jos tuomarilta otetaan lakikirja pois, niin kas, millä hän tuomitsee? Jos Jumalan laki on täytetty ja otettu pois meidän tieltämme, millä meitä enää tuomitaan? Jos hän ei säästänyt omaa poikaansakaan, kuinka hän ei säästäisi kaikkea muutakin teidän kanssa. Tämän evankeliumin voiman ja suuruuden salaisuus on niin valtava. Me monta kertaa kiinnitetään huomiota johonkin sellaiseen epäoleelliseen, joka ei niin kuin lisää meidän uskon luottamusta, vaan tekee meidät epävarmoiksi. Mutta kun me katsomme täydelliseen lakiin, siihen lakiin, että laki on täytetty, Jeesus avasi tien isän luokse, ja tässä sanotaan niin vahvasti, että hän kukisti sen, jolla on kuolema vallassaan, eli perkeleen. Uskotaanko tänä päivänä siihen, että perkele ei ole vain pilapiirrosten sarvipää, vaan hän operoi vielä ja niin kauan, kunnes Jumala pysäyttää hänen työnsä. Raamattuun ilmestyskirjaan on nimittäin kirjoitettu, että tuo kaiken maailman villitsijä, sen aika on rajoitettu. Mutta Raamattu sanoo, että perkele tekee työtä tottelemattomuuden lapsessa. Minunkin elämässäni, ja silloin kun en ollut Herran oma, niin se oli varsin estotonta perkeleen työ minun sydämessäni. Hänellä on oikeus manipuloida meidän ajatusmaailmaamme. Ei ole ihme, että kaksi ihmisryhmää,
nimittäin Israelin kansa ja ne, joilla on Jeesuksen todistus ja jotka pitävät Jumalan käskyt, tulevat olemaan sielunvihollisen vihan kohteena enenevässä määrin. Ristillä oli aikoinaan Jeesuksen ohella kaksi ryöväriä. Ja tiedättekö, risti jakoi näiden ikuisuuskohtalon. Lähtökohta oli se, että molemmat ensin pilkkasivat, mutta toinen tuli siinä uskoon. Hän tuli totuuden tuntoon ja Jumala armahti häntä niin, että hän sai ymmärryksen, kuka oli minun vierelläni tässä ristillä. Ajatelkaa, kuinka suuri muutos elämän, siis ihmisen sisäisessä ymmärryksessä. Ristillä on runneltu, muodottomaksi hakattu Jumalan poika, ihminen, jolla on pihkikruunu päässä. Niin tälle miehelle tämä toinen sanoo, että muista minua, kun tulet valtakuntaan. Se oli radikaali muutos, että hän sai ymmärryksen siitä, että vaikka tämä mies tällä hetkellä on tässä tilassa, hänellä on valtakunta ja hänellä on valta. Ja se, että hän sanoi muista minua, merkitsi sitä, että hän ymmärsi, että on iankaikkinen elämä. Kuinka moni tänä päivänä niin sanotusta sivistyneistä ihmisistä ymmärtää, että on ikuisuus, ei ole legenda eikä ihmisten toive, vaan se on realismia. Se on todellisuutta. Tämä uskoon tullut ryöväri ei pystynyt enää tekemään mitään tekoja pelastuakseen. Hänellä oli kädet jo sidottu. Ja hänen edessään oli muutaman tunnin sisällä varma kuolema. Oli vain uskon mahdollisuus. On aivan varma asia, että nämä veljet, jotka olivat silloin ristillä, eivät menneet ikuisuudessa samaan paikkaan. Ja minusta meidän täytyisi nostaa esille kristittyinä tänä päivänä se vakava asia, ei jotain uskonnollisuutta, jotakin sellaista, niin kuin kuinka ystävällinen Jumala on, vaan se vakava asia, että jokainen ihminen, joka on kerran luotu tänne, seisoo kerran elävän Jumalan edessä tekemässä tiliä elämästään. Jokaisesta turhasta sanasta ei auta yhtään se, että tämä oli sketsiohjelma ja tämä oli joke. Ihminen tekee tilin jokaisesta turhasta sanastakin, ellei Kristuksen veri saa sitten sovittaa syntistä ihmistä. Kolkata ei ole tappio, vaan voitto, joka avaa Jeesuksen seuraajille käsittämättömät näköalat. Ja tiedätkö, nämä Jeesuksen aikana seuraajille antamat sanat kuuluvat sinulle ja minulle. Älköön sinun sydämesi, olitpa täällä paikan päällä tai olet siellä netin äärellä, olko murheellinen, minkä tähden ja millä perusteella. Kuolema ei ole mikään pikkujuttu. Se on äärimmäisen vakava tyranni. Ja Raamattu käyttääkin nimitystä kuolemasta tai tästä ajasta, että tämä on kuoleman varjon laakso. Ja Raamattu sanoo, että niille koittaa valkeus. Mistä? Ristiltä. Tien sinne te tiedätte, sanoi Jeesus opetuslapsille. Tien sinne te tiedätte. Nämäkin käydyt dialogit siellä, niin ne on äärimmäisen tärkeitä meille, yksityiskohtaisia. Mitkä askarruttivat ja kuinka ihmisen ymmärrys pikkuhiljaa meni kohti sitä, että kuka Jeesus todellisuudessa on, että hänellä on iankaikkisen elämän sanat. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luokse muuta kuin minun kauttani. Tätä pitäisi kaiuttaa tänä päivänä, mistä ikinä löytyy kanava tuoda pelastumattomien ihmisten tietoisuuteen.
Raamattu sanoo, että sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat. Mennäpä kertomaan vaikkapa tuolla ihan yleisön joukossa, että kuinka merkittävä asia on se, mitä 2000 vuotta sitten tapahtui Jerusalemissa. Että siellä väärin perustein viaton lyötiin ristille ja että sillä on merkitys sinun ja minun elämään. Kysymys on siitä, kuka siellä oli. Jos hän, joka on luonut kaiken ja pitää elämää yllä, jos hänet lyödään ristille, se kyllä riittää sen puolesta, kenet on luotu. Me muistetaan sieltä paratiisitilanteesta, kuinka Jumala asetti kerubin leimuavan miekan vartioimaan elämän puun tietä. Ja ihmiskunta epätoivoisesti yrittää ratkaista sairauden, vanhenemisen ja kuoleman ongelmaa päästäkseen ilman parannuksen tekoa, ilman sovitusta elämän puun luokse. Jumala nimittäin sanoi siellä todistuksen tästä asiasta, kun ei ihminen nyt vain ojentaisi kättä ja söisi elämän puusta ja eläisi iankaikkisesti. Jumala tietää, mitä hän on ihmiseen asettanut. Ja me pyrimme nyt nykyajalla tietämyksellä ja teknologialla ja tällä tietojen käsittelymahdollisuudella ratkaisemaan elämän ja kuoleman ja vanhenemisen ongelmat. Mutta siellä on kerubin leimuava miekka. Sen tähden, että Jumala ohjaa ihmistä ristille. Siellä ratkaistiin syntikysymys. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Meille. Mun pitäisi olla jotenkin täydellisempi, enempi lukenut, oppinut teologi. Voidakseni näin kallisarvoista asiaa viedä kuin iankaikkisen elämän sana? Ei. Kysymys ei ole meistä, vaan kysymys on Jumalasta. Me olemme viestin viejiä. Ja niin kuin viime kerralla sanoin, niin me voidaan joskus viedä vähän tökerystikin sitä viestiä, mutta se asia on niin valtava. Kun me kerromme lähimmäiselle, sinun synnit on sovitettu. Sinä saat uskoa kaikki syntisi anteeksi. Ja Kristuksen vanhurskauteen pukeutuneena uskallat mennä kohtaamaan pyhää iankaikkista Jumalaa. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläinä ja Jumala kehoittaa meidän kauttamme. Siis Jumala kehoittaa. Painopiste on siinä, että Jumala kehoittaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Vanhat uskovat sanoo, että tässä on se autuas vaihtokauppa. Hän ottaa meidän syntimme ja lahjoittaa meille vanhurskauden. Ja Jeesus sanoi aikoinaan, että olkaa te täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. No tämähän on aivan karmea, jos kysymys olisi siitä, että minä olen itsessäni vanhurskas. Mutta kun hän lahjoittaa meille täydellisen vanhurskauden itsessään, sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä. Kun Kristuksessa perustettiin Jumalan valtakunta, jossa Kristus on kuningas, niin eihän sellainen valtakunta oikein ole mikään, jossa ei ole asukkaita. Ja ketä nämä asukkaat ovat? Sinä ja minä. Sellainen joukko, joka itsessään on tullut tietoiseksi omasta vianalaisuudestaan, omasta turmeltuneisuudestaan ja on nöyrtynyt pyytämään niitä anteeksi. Ja joille Jumala on saanut
lahjoittaa Kristuksen meille ansaitseman vanhurskauden. Eli Raamattu sanoo psalmeissa, että kansa, joka siellä vaeltaa, siis puhutaan siitä iankaikkisesta tulevasta valtakunnasta, johon me olemme matkalla, on saanut syntinsä anteeksi. Ystävä, oletko saanut syntisi anteeksi? Oletko pyytänyt niitä? Ottakaa mukaan ne sanoja ja sanokaa, anna anteeksi, ole armollinen. Sillä hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan koko maailman syntien. Ajatelkaa, kuinka paljon historian aikana tämän planeetan päällä on ollut ihmisiä, jotka olisivat tarvinneet pelastusta. Ja tässä kerrotaan, että koko maailman, koko ihmislajin synnit on sovitettu. Mutta on valittain todettava se, että Jeesuksen, Jumalan sana itse joutuu toteamaan sen, että se tie, joka vie kadotukseen, on hyvin lavea. Ihmiset haluaa kulkea sitä tietä. Ja se tie taas, joka vie iankaikkiseen elämään, se on portti on ahdas ja tie kaita. Minkä tähden se on ahdas? Se on ihmisten suuruuden tähden. Kun meille kerrotaan siitä, että meille ei ole mitään muuta tietä annettu taivaaseen kuin Jeesus tie. Ja kun hän ei meille kelpaa, niin meillä ei ole osoittaa mitään muuta tietä. Sillä me emme niin palaan siihen vielä, että luen tähän lopuksi kahden Jeesuksen lähimpiin opetuslapsiin kuuluvan silminnäkijätodistuksen. Mikä on alusta ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselimme ja käsin kosketimme, siitä me puhumme elämän sanasta. Näin kirjoittaa Johannes, joka nojasi Jeesuksen rintaan ehtoollisella. Hän kuuli vapahtajansa sydämen lyönnet. Voi kun me kuulisimme meidän vapahtajamme sydämen lyönnet. Toinen opetuslapsi, joka on hyvä esimerkki Jumalan armosta. Pietari, sillä me emme seuranneet viekkaasti sommiteltuja taruja tehdessämme teille tiettäväksi Herramme Jeesuksen Kristuksen voimaa ja tulemusta, vaan me olimme omin silmin nähneet hänen valtasuuruutensa. Sillä hän sai isältä Jumalta kunnian ja kirkkauden, kun tältä ylhäisimmältä kirkkaudelta tuli hänelle tämä ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Ja tämän äänen me kuulimme tulevan taivaasta, kun olimme hänen kanssaan pyhällä vuorella. Ja sitä lujempi on meillä nyt profeetallinen sana, ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa teidän sydämissä. Ja tietäkää ennen kaikkea se, ettei yksikään Raamatun profetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä. Sillä ei koskaan ole mitään profetiaa tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Jotenkin niin terveelliseltä tuntuu, palaan vielä siihen, mitä alussa oli, että Herra sanoi orjantappura pensaasta Moosekselle, riisu kengät jalastasi. Tämä ihmiskunta tarvitsee tänä päivänä ennen kaikkea sen, että me riisumme kengät jalasta ja ymmärrämme Pyhän Jumalan. Ja käsitämme sen, että meillä ei ole mitään asiaa hänen yhteyteensä ilman sovitusta. Hänet, joka ei synnistä tiennyt, tehtiin synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Rohkaisen sinua, kuulija, niin kuin siellä korinttolaiskirjassa sanoi. Kristuksen puolesta me olemme lähettiläitä,
Me emme ole täällä jonkun huviohjelman kanssa. Meillä on maailmankaikkeuden suurin viesti. Ei edes se, että on koronaa keksitty hyvä rokote, ole ollenkaan sen vertainen. Meillä on vielä parempi rokote, Kristuksen veri. Jos me teemme parannuksen, pyydämme, huudamme Herran puoleen, niin kuin Raamattu puhuu Israelin kansan kohdalla joissakin tilanteissa, vitsaus taukosi, koska Jumala hallitsee suvereenisti koko maailman kaikkeuden. Jos hän tietää, paljonko meillä on hiuksia päässä jokaisen ihmisen kohdalta, hän tietää myöskin, millä tavalla taltutetaan virukset. Mutta me ihmiset haluamme käyttää kaikki muut konstit mieluummin, ettei tarvitsisi tehdä parannusta. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan vielä tänään julistaa vapaasti sitä, että on laki otettu pois. Ei ole millä meitä tuomitaan, jos me turvaudumme Kristuksen sovitustyöhön. Herra, me rukoilemme sitä, että sinun kallisarvoinen sovintoveresi saisi vielä pelastaa tässä kansakunnassa paljon ihmisiä. Niin kuin Paavali sanoi, että hänellä on jatkuva kipu sydämessä siitä oman kansansa puolesta. Herra, sytytä meidänkin sydämiin sama kipu, että me sinun edessäsi puhumme hyvää tämän kansan puolesta. Herra, me pyydämme, että sinä vielä etsit ja ilmestyt ja pelastat Jeesuksen nimessä. Aamen. Jatkan tähän Esan puheeseen profetian sanalla, jonka sain tuossa reilu viikko sitten. Ja arvioikaa sitten se, että onko tämä Raamatun sanan mukainen ja Jumalasta lähtöisin. Se oli otsikko, että profetia Suomen kansalle. Kuulkaa minua, niin te saatte elää. Ei ole minulle mieleen jumalattoman kuolema. Kääntykää siis, niin te saatte elää. Otollisella ajalla minä olen sinua kutsunut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä. Taivas itkee sitä, että tämä kansa on luopunut minusta, hyvästä paimenesta. Tämän kansan Jumala on raha, mammona. Se puhalletaan teiltä pois niin kuin akanat tuulessaan. Ja sitten tuli vielä vähän jatkoa tähän. Taivas itkee, kun minun kansani kulkee kohti pimeyttä. Eikö merkitse se ohi kulkevalle, että Jumalan pojan tie vei ristille? Katso vaan, Herra taivaan ja maan. Sinun tähtesi kärsi ja käy kuolemaan. Aamen. Ottakaa vielä vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen.